Hello guys, today mä pelailen peliä. Hei ihminen, pelaileksä säkin usein pelejä? Kyllä. Niin mäkin. Meillä on niin paljon samaa. En mä tiedä, mutta meidän kannattais voimaan niinku deitata. Luuttihuone. Laaja pika. Hairbrush 33, ihan kamala. Laaja 2, lalge akle. Toinen luuttihuone! Äijä, jos me saadaan tokanakin päivänä tässä on main enteansä. Kuinka paljon meillä on? Mä löysin V-taipin. Okei. Onko sulla inventoja täynnä? On... ei ihan. Okei, no ota se, hyvä. Mennään kattoon kuinka paljon meillä on. Oota, dropata ne tähän vaan. Kuinka paljon meillä on? 222. Se on riittävästi tokalle päivälle. Okei, se on riittävästi tokalle päivälle. Kuinka paljon sä kannat? 26. Mä kannan paljon vähemmän, tai enemmän. Mut se ei oo paha, koska sitten sä voit olla siellä shipillä valmiina. Haluatko sä vaihtaa näitä painavia esineitä edes? Koska sulla taitaa olla silti kevyempi painava esine. Joka on niinku aika pieni osa sitä josta. Okei, no me ollaan niin paljon kaukana toistamme, et sillä ei oo enää mitään väliä ja se olisi tyhmä idea. Ankaa, bro, mä oon hidas. Odotappas hetki. Jep. Okei, nyt meidän pitää speedinata. Nytten, jos me mennään myymään, se olisi 33%, eikö? Joten me mennään vielä Kean Assurance ja sitten me mennään pois, eikö? No. Miten sä olit laziest? Miten mä olin laziest the most paranoid ja sustain the most injuries? 3/3 lootista noin nopeeta. Noin loottihuonespawnit oli kyllä kivoja. Kukkoluudu. Oju. Hei. Et sä kuole siitä. Eikä ne varmaan kiellä meidän unnia tän takia. Kuoleeks sä nytte? Hei Samuel, kuoleeks sä nytte jos mä lyön sua? Samuel, hei. Hei, kuoleeks sä nyt jos mä lyön sua? Hei Samuel, kuoleeks sä nyt jos mä lyön sua? Kerro mulle ennen kuin mä lyön sua. Oota hetken. Vittu saatana. Toi vaikuttaa niin tyhmälle ja me ollaan vaan idiootteja tän aikana. Miten mä oon most profitable? Bro, mä en tehnyt No niin, mitään. nyt kampanjille niin. Jap. Tai kuinka paljon sanoo niin sellin oleva? Eikö se oo 77? Joo. Mennään. Mä pidän pohjas vaan eetä nytte. Sen pitäis painaa aikaisin. Joo, sulla paino vähän aikaisemmin. Mulla on taas 56. Tää stop sign saattaa olla osa siitä syystä, miksi mä kannan niin hulluna. Oota, me saatetaan saada alle 4 minuuttinen. Oota, mä döppaan nää kaikki. Älä vie! Okei, ne ottaa se. Älä vielä lähe. Okei. Lähde nyt. Eiku. Nyt. Me voidaan nyt... Okei, me saadaan taktisesti ne nappas ne. Sen pitäisi olla riittävästi. Oota. Jep. Okei, hyvä. Sitten, että saadaanko me alle 4? Ei saada alle 4 minuuttia. Se on niinku 4:05 tai 4:06 ehkä. Please? 4:06. Let's go.